Ja morjestamaan kaikille, se on Maxmin täällä taas. Terve! Ja tänään todellakin todella nopea video sen takia, että minulla on tietokone vaihtumassa, niin minä en ole oikein kehtaa mitään ihmeempiä niin videoita nyt ruveta tekemään, joten todellakin nopea video vanhoista videopätkistä, mitä minulla on. Ja tänään kerron vähän teille, mitenkä Field Ordereita oikein hommataan ja mitenkä niitä saa tehtyä. Elikkä kaikki tietää, Call of Duty Ghostissa on tämmöisiä tehtäviä, joita pystyy saamaan kuolleilta vihollisilta. Tai no semmoisista salkuista. Minä en ole ihan varma, että mitenkä näitä salkkuja aina välillä tulee, mutta ainakin sen tiedän, että ensimmäisestä taposta tulee yksi salkku. Elikkä kun saa First Bloodin, niin se kuolleelta viholliselta tulee Field Orderi. Ilmeisesti niitä sitten, en tiedä mitenkä se vaihtelee, mutta että ilmeisesti se vaihtelee aina kuolemien myötä, ja sitten jos joku saa sen kompletettua, niin sitten jollekin tulee uusi. Se tulee aika randomisti ilmeisesti. Mutta kuitenkin mitenkä sen saat kerää salkku, sinä saat tehtävän. Tehtävä voi olla, että dropshottaa joku tai tiipäkkää joku, kun on tappanut sen, tai tapaa joku selästä, tai puukota, tai tapaa hyppien, tapaa kolme ilman killstreakkejä, kaikkea tällaista. Se on aika randomisti, mikä sieltä tulee. Ja kun saat tämän kompletettua, niin sen jälkeen sitten saat karepakkaken, ja karepakkakesta voit saada periaatteessa ihan mitä vain. Niin kun tässä nyt videossa pystytään näkemään, niin minä tulen saamaan karepakkakesta Lokiin, joka on siis tosiaan isoin killstreakki tässä pelissä, jos ei niin kun lasketa tätä, mikä se onkaan nyt se moabbi. En muista nimeä, en ole vielä saanut sellaista. Game Strike, boom, padam pam, pim pam, boom, sieltä se tuli. Mutta Maxmin ei taida tällä kertaa puhua mitään tästä tosi nopeaa videoa. Olen todella pahallani, ettei nyt en ole tullut videota, eikä vielä ehkä, en osaa luvata milloinka tulee seuraava video, mutta yritän saada niitä mahdollisimman pian heti, kun uusi koneeni tulee. Ja tietenkin ensi viikolla jo tulee tämä PS4, niin siitä sitten todellakin unboxausta. Ja tästä tietokoneestakin varmasti tulen unboxauksen tekemään. Ja unbox, kaikkea on tulossa, kaikkea jännää on tulossa. Mutta toivottavasti jaksatte vielä vähän aikaa ilman minua. Maxmin kiittää, kuittaa ja palaa asiaan ensi viikon puolella. Me siihen asti, se on moi moi!